siitä sun mustakaapu yökkäristä. Sä lähettää lavat yht nopee kuin meidän Rainerin työkkäristä. Tän battlen jälkeen kaikki tietää, on yhä paras. Vaikka lakkootani oisin, ryhä valas. Sut kepitetään kun te Afrikas, kylä varas. Tässä battles tuskin, saat sut hynät takas. Myönnän, on Janne kun otan pikarista vähän mekistä. Mut sä taas etit Jonnei netistä, jotka tykkäs tollasista likasista sedistä. Sulla on räppikletjut, meikäl suorat housut. Mustalaisen seurassa sä huoraksi joudut. Ota tuopista nousut, sitten tuopista nousut. Päiki tollasista huorasta piestä. Onko aidompaa kuin räppi Raineri ja Euron mora? Sä taas lavalla yhtä vakuuttava kuin Teuvo Loman. Tästä neuvo ota, Loma. Sut on murhattu, boy. Ota nosaa. Se on S-molli, eikä ei Peter Pan. Eikä ei mieslapsi. Eikä ei, vai oliko se Niilo 22? Jee. No niin, Tino. Kiva olla toteuttaa sun unelmaa. Pääset vihdoin SQR:ään battlea. Ei kestä kiittää. 250 € riittää. Vaiks mulla kirjoittaminen kovin maagisto, niin täytyy myöntää, että tämän battle kirjoittaminen on kuin sulle liikkuminen. On vaan ollut vitu vaikea löytää motivaatioa. Mut koituu. Kun Jiksa viastui lavalle, mä sain pelkän läsnäololla kaikki nosturin naaraat kostuu. Tähän mä tuun pelkällä fakta pohjaa, ennen kuin sä otat lavat hatkat kohta. Sul ja Kajon oli riskaapeli kaverit. Mä kuulin, ennen kuin tää battle alkoi, sä kävit tuon baarista kysyyn. Paljon mä saan, jos mä Tinolle, jos mä tää tiskaan, veli. Time.